Nämä on just niitä marginaalipuita, nämä tapuulajeja meillä. Siksi meillä ei näiden takia ei aleta tuota toloppia lisäilemään näitä. Ei oo minä muista millään, varmaan 2 kuukautta on aikaa. 2 kuukautta ainakin on aikaa, kun on viimeksi näitä ajan. Kannata muutama hullun korvan takia niin lakkaan laittaa. Laittamaan satoja kiloja. Meiltä on tullut eteen jo pian 1000 kiloa, kun laittaa noita S10. 4 jos lisää laittaa. Ylimääräinen paino pois, Stefa lähti, niin ja se sanoo kummelissa, kun ei pojilla tuota saappi meinannut kulukkia. Minä en ole kyllä edes kokeillut, pystyykö niitä tuohon kärryyn lastaan, mutta ei tällä kärryllä ole näitä ajettu, se on aika pitkä. Aika pitkä on tuota loppuväliä. Pitääkö ne käyttää tuota? Tarjolla siinä joku kalikka. Pyssyy kaikki ne estuussa. Miksipä ne ei pysy? Kyllä minä käyläsin tuossa sahalla mittasin, että ei se oo kurassa. Pari metriä oli on tuota loppuväliä. Pitääkö se olla tuo... Tai miten se virallisissa ohjeissa oli? Joskus niitä lukkiin, niin... No highlift-koneet, nehän ne ottaa tuota kappeesta välistä, mutta tuota... No sivupihti, eli tukkipihit, mitkä on, mikä se on viralliselta nimeltä se kourelu. Niillähän ne pitää olla leveämpi tuon väliin. Oli 1990 vuotta. 1950 milliä. Joku tarkka lukema siinä oli, mikä se piti vähintään olla. Tästä on sen 40. No riippuu vähän minkä kokoista puuta on niin tuota. 44-46. Sillä välillä ne on ne motit pyörinyt tässä. Saatellaan vähän tasalleen. Pari kuormaa siinä vein tukkia. Mien näitä tästä pois, kun näitä kerran on. On nämä hyvä nosturin kuljetuskuorma on tämä, kun näistä ei No auto näin tulee. On saanut se, että se pari tonnia, puolitoista, 2 tonnia on ylipainoa ollut. Kärryyhän niitä ei tahdo saa. Saahan. No viime kesänä tuoreitahan niin nämäkin. Kyllä minä luulen, että se 37-38 tonnia minä luulen, että kärryyn saavi painoa. Tää kokonais painaa kärrylle. Ei nyt sikäli niin hirveen vaijaksi jää painon puolesta. Mä ei penetä oo painoa.
painon kanssa ajeta, kun nämä menee tuota ihan perinteisellä keppimitalla. Tää tähän on melko hyvä kolo rakentaa, kun se, tuota, se on tuossa Muurijärvessä on tuota niin matala silta, että se menee, se ei kestä olla kärryssäkään. Kärryssäkään ei kestä olla 10 senttiä, se taittaa kestää olla yli tolopat. Matala se silta siinä. Ja risti ronkkeli siinä. Kohta tuohon perään lastaamaan tuota. Eli tarkoitus kummallakin näitä ottaa vaan. Ei tässä pysty lastaamaan kuin yksi aalto kerrallaan. Sahalle satuttaa, tai oltiin sahalla tuolla yhtä aikaa. Kahvitauko oli, niin pakkauttiin sinne sitten peräkkäin, niin ne meni vähän. Niin sanotusti perseelle suunnitelmat. Onpa tuossa sullia, mistä ottaa toisella. Oho, tuossa saattaa pyörähtää tuosta. Menneekö noin paksut tuohon kohtaan? Kyllähän ne siinä tietenkin kulkee tuonne, mutta sopiiko se sillä lailla? Ei nehän painuosetut melko lailla. Ketjutko nakkaa yli tuosta ja puomin laskee siihen? Siinä tuo kohta. Näillä puilla se huomaa sen, jos jätät vähäkään vaijaamaksi, niin ne perkele rokottaa välittömästi. Tuolla mitassa kun. Joo, eikö se ottanutkaan tuota. Eikö se ottanutkaan vielä sullia tuosta. Joo. Siinä nyt on tuo, se saattaa olla, että se ei puomi sovittuu. Saatko sen tuon tuolta? Pois ilmalta. Mutta se tuo pyörähtää tuolta. Saatko sen kattoa takaisissa? Ei, se kyllä se on niin ohut, että se ei. Ei
kehtaa hirveästi painella puomilla ne leviää. Niin, niin kuin ne kuuluu se jokisen evvä. Ai, kyllä se otti tukkia näkki. Pitääkö se lyödä tuosta autoa vasten? Saattaa olla, että ne tuo pinauvaan leviää tuosta. Pieksää. Tasalle. Tää tilaa ahtaus vähän tuossa, kun se on kahteen pinnaan tai vierekkäisiin pinnaan ajanut. No.
Asetuppa nyt johonkin. Katsotaanko poikittain tuossa tuohon. Poikittain tuo yksi tuossa. Leveitä tyviä, niin kannattaisi naputella tuossa ihan vevi. Vievi vaan kuormatillaa. Oho, hyvin kun jää takaa laita alas. Tässä semmonen näppärä tuota tuossa on. Otetaanpa vähän, että jää vielä takaa laita raakkumaan. No. Nyt vilikasu tuleeko auton ja kun reunaa puita laittaa, että ei. Tahtoo olla, että kun tuohon laittaa alas ähräämään, niin se tulee. Joku auto ajoneuvon marssi menee siitä ohi välittömästi. Nyt sitä ei kohta näe enää tuonne, tai eikä näekään enää tuonne taakse. Lentää tielle, puu oli oksatu. Menepä nää oksan pois. Menikö ne liian korkeaksi? No nyt se ei ainakaan. Thank you.
kuussa olisi kaksi semmoista. No, ei se lähtenyt tuo toinen tuolta matkaa. Mä kattan tuu tuosta helvettiin. Taas kuuluu auto tulevan jostain. No tulee nyt. Jos alat laittamaan, niin se on kohta niin korkea, että se on siellä sillassa. Ei se tolleen alanko. Siinä oli hyvä esimerkki taas. Aattelekaan nuo ikinä, että tuota, jos itse olisi. Entäs itse olis tuota tuossa tienlaijassa töissä? Ruukannut vähän niinku laveriksi laittaa nämä tähän. Näkee, että ne on kunnolla järjestyksessä. En vaan reuna ja koura auki. Tahtoo jää tuota melkoisia rakoja tuon nippuun. Jos sillä keinolla laittaa.
viisiä, kun pitää se näin. No niin, nyt se tipahti. Ei tarvi paljon kouraa raottaa tuossa kun tassa luistaa nuo puut pirun liukkaita. No. Mikä siellä on? Tää on joku kelopätkä tipahan pois. Tyvinen tuolle, niin tulee aika kiva. Jaa, nyt tuli kuin henkilöauto tänne ristiin, mutta mikä sillä säklättää ja sirkuttaa. Joku Jeesuksen vanha saappi siis on. Minä kyllä on vissiin ihan joka kauraa muistanut vaakatakkaan. Joku oksahanka kai.
87-5 Komatsu siihen tuli. Tuli mitä sillä on? Sullia kyy, sullia kullekin. Sullia kullekin sellumpilaaja. Melkoinen kuormatilaa se on tuossa koneessa, vaikka ei isompia koneita olekaan. Sitten ollaan silloin 2015 se oli jo se Stora Ensolle ajoi silloin tuolla Uppsalassa ja no siihen meni sitten yhdestä lanssista ajoi sitten jumalaton aukko oli hakattu siellä. Se oli niinku yhtiö, en osaa omia mehtiä siellä. Tein kuormaa ja kuormaa sitten siinä se kone oli siinä ojan takana. Ja ne oli aamua silloin jo. Tuli se konekuski töihin sinne. Minä puhelimien puhuin samalla kun sitten on kuorma. Ja no se tuli sitten siihen, että jaatti täällähän suomea puhutaan. Puhun auton ratissa. Se konemies tuli siihen. Mutta joo, kyllä puhun. Joo, tähän niin on suomalainen, että mistä se 80-luvun alkupuolelta se on ajaneensa niitä yhtiöomia koneita tähän on. Hän on vuosia, tai vuosikymmeniä tietenkin ajanut siinä, niin että hän on itse aina saanut koneen tilata. Sillä oli 895 Komatsu. Oli ihan uusi silloin jo. Ja niin iso kuormatilaa kuin vain saapui siihen koneeseen, niin sanooko se, no siellähän on tietenkin se 6-tukki, sehän on. On se ainakin puolet järreämpää kuin täällä, niin. Mutta kyllä se on, että semmoinen 37-38 kuutiota. 6-tukkia menee siihen kyyttiin. On se melko valtava kuorma. No se tietysti nykyään se ponsse, se mammutti, niin siihenhän sitä kans menee. Sehän on iso ajokone, mitä pystyy siinä rahalla ostamaan. On hölöpäköitä kuormia, ne on. Varmaan joku kylääijä istuu tuolla saapissa ja kahtelee. Kerrankin on äksemiä heidän kylällänsä. Miehet heräysteli niille, niilläpä nyt ei varmaan niin kiire on muutenkaan. No niitä tuu koura ravolle, että se näkee, että se on kuitenkin kloopan takana on toinen pää puista, niin pystyy nyt se pyörähtyy. Miten päähän meni? On se takalajasta hittoloopa. Tätä loppaa vasten. Onko nyt loppa yläpuolella vai?
aika hyvä siinä, kun se löytäis laittaa vielä semmosia. Molempiin reunoihin puita. Taitas olla aika kiva. Toiselta reunalta niin painaa meille kevälle. Painetaan tuota eturuolta tuota. Noin. Pikkusen saahan tilaa siihen. Siitä huulille roikkumaan puut. Vieläkö siihen pari puuta mennään? Menihän siihen. Minkälainen kalo se tuossa? Siihen voisi mennä oikein, jos löytyy semmonen justiinsa tämmö. Nyt se on varmasti niin. Sen verran täynnä, että tohti lähti, niin vielä lähti. Missä se oli se auto tulossa? Tuolla kehtaa vielä kettin kienosta. Voi äkkiä niitä ainakaan toisesta suunnasta ei tule auto. Rämpytelläänpä kiveet ja hiekat pois tuosta leuasta. Oho! No joo, sepä oli siinä. Ottaako se halpamatkat kiinni?